Pehmeästi hiutaleet katuun putoo. Joulu saapuu hiljaa kaupunkiin. Lukin lailla hämy mielen kutoo. Seitin utuisiin unelmiin. Vanha katulyhty nukkuu nurkassaan. Iltatähdet syttyy palamaan. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. Vanha kirkko loistaa kimmeltäen, kynttilöineen, lasikruunuineen. Pilvet harhaa yli linnanmäen, kirkon kellot soivat hiljalleen. Torin nuotiot jo ovat loimuilleet. Tiuut soittaa. Kiitää kirkkoreet. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. Tiuut soivat hullunkurisesti. Puodin ikkunat nyt loiston saa. Kirkon käynnin jälkeen alkaa kesti. Lakkaa mantelia tuoksua. Koreana kiiltää salin joulupuu. Helovöissään päällään puolikuu. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. Katso, tähtipojat tulee salaa vanhan vierastuvan eteiseen. Tangon päässä pahvilyhty palaa. Taatat pukit teuhaa temppuineen. Tallilyhty liehuu yli pihamaan. Kuormarengit hyrrää laulujaan. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. Mikä salaperäisyys on kaikkialla? Lasten puhtaat silmät säteilee. Nuoret kuiskii suuren palmun alla. Klaveri häähymnein humisee. Vanhan sydän herää, elää uudestaan. Monta jouluiltaa muistoissaan. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. Kuin ois kautta vanhan valtakadun joulun hellä henki liidellyt. Luo se rauhan tuhat öisen sadun, mikon aikain hämyyn himmennyt. On kuin outo onni. Kaiken kirkastais, ihmismurhe vihdoin rauhan sais. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan. On kuin aika punois unisillan yli elonmyrskyn valkamiin, soittais loppuun vanhan jouluillan. Toisi ihmiskunnan suurta unelmaa, joka taiston takaa kangastaa. Nyt soi joulukellot kauas yli kaiken maan.